Hei kaikille ja tervetuloa Suomen oppimisen podcastiin. Minä olen Mika. Ja minä olen Anna. Kiva, että olet taas mukana tänään. Tänään puhumme kysymyksestä, joka monia mietityttää. Kuinka voit ajatella suomeksi ilman käännöstä päässäsi? Jos et halua enää kääntää jokaista sanaa, olet oikeassa paikassa. Tässä jaksossa näytämme, miten ajattelet suoraan suomeksi. Annamme tänään helppoja vinkkejä arkeen. Lopussa harjoittelemme yhdessä lyhyitä toistolauseita, joten pysy loppuun asti. Ennen kuin aloitamme, muista. Jos tämä jakso auttaa, paina tykkäystä ja tilaa kanava. Näin voit oppia suomea joka päivä vähän paremmin. Moni tuntee tunteen. Ymmärrät suomea, mutta et pysty puhumaan. Se on aivan normaalia. Jotta voisit puhua suomea, sinun täytyy alkaa ajatella suomeksi. Ajatteleminen suomeksi ei tapahdu automaattisesti. Se on taito, jota harjoitellaan askel askeleelta. Oikealla menetelmällä ja kärsivällisyydellä jokainen voi oppia sen. Tänään jaamme kanssasi käytännöllisiä ideoita, jotka todella auttavat. Ja ensin haluamme sanoa jotain hyvin tärkeää. Se ei liity älykkyyteen tai lahjakkuuteen. Aivan oikein. Kyse ei ole henkilökohtaisesta ongelmasta, vaan menetelmästä. Monet opiskelevat suomea kääntämällä kaiken sanasta sanaan omasta kielestään. Se tekee puhumisesta hidasta ja usein turhauttavaa. Suoraan suomeksi ajatteleminen on mahdollista jokaiselle. Ja aloitamme yhdellä yksinkertaisella, mutta tärkeällä idealla. Suomeksi ajatteleminen ei tarkoita täydellisiä lauseita päässä. Se tarkoittaa ajattelemista yksinkertaisina ajatuksina. Lapset eivät opi kieltä monimutkaisella kieliopilla. He ajattelevat helppoja asioita, kuten haluan vettä. Olen väsynyt, tykkään tästä. Juuri näin voit oppia myös suomea. Nyt tulee ensimmäinen todella hyödyllinen tekniikka. Käytä suomea kuvaillaksesi arkeasi. Sinun ei tarvitse aina puhua muille ihmisille. Voit myös puhua hiljaa itsellesi. Esimerkiksi kotona. Olen keittiössä. Minulla on nälkä. Menen syömään. Nämä ovat yksinkertaisia lauseita, mutta erittäin tehokkaita. Tämä tekniikka on tärkeä, koska se yhdistää suomen oikeaan elämääsi. Et opi sanoja ilman yhteyttä. Käytät suomea kuvaillaksesi, mitä näet ja teet. Näin syntyy luonnollisia yhteyksiä mieleen. Ja ajan kanssa suomi tuntuu yhä tutummalta. Älä pelkää toistaa samoja lauseita usein. Toisto ei ole huonoa, se on välttämätöntä. Aivot oppivat toiston kautta. Kun ajattelet tai sanot samanlaisia lauseita joka päivä, ne jäävät mieleen automaattisesti. Ilman stressiä ja ilman painetta. Toinen erittäin tärkeä asia on hyväksyä virheet. Monet eivät ajattele suomeksi, koska pelkäävät virheitä, joskus jopa omissa ajatuksissaan. Mutta virheet kuuluvat oppimiseen aivan normaalisti. Sinun ei tarvitse puhua täydellisesti ajatellaksesi suomeksi. Tarkoitus ei ole tehdä vaikutusta muihin. Tarkoitus on ilmaista omat ajatuksesi. Juuri siksi rentous on tärkeää oppiessa. Stressi estää oppimisen. Kun olet rauhallinen, kieli virtaa paremmin. Jos siis sinulla on suomenkielinen ajatus, joka ei ole aivan oikein, se ei haittaa. Aivosi harjoittelevat juuri silloin ja se on tärkeintä. Nyt tulemme toiseen hyvin hyödylliseen tekniikkaan. Tekniikan nimi on ohjattu ajattelu.
Siinä käytät yksinkertaisia lauseen alkuja, joita toistat päivittäin. Voit esimerkiksi ajatella, tänään tunnen itseni väsyneeksi, Tai voit ajatella, nyt olen kotona. tai sanot itsellesi, tarvitsen tauon. Nämä vakiolauseet auttavat sinua ajattelemaan suoraan suomeksi. Ne toimivat työkaluina, joita voit käyttää yhä uudelleen. Sinun ei tarvitse keksiä joka kerta uutta lausetta. Ota tutun rakenteen ja sovellat sen omaan tilanteeseesi. Näin aivosi voivat ajan myötä ajatella automaattisesti suomeksi. Toinen tärkeä kohta on nopeus. Sinun ei tarvitse ajatella nopeasti. Hitaasti ajatteleminen suomeksi on täysin ok. Ajan kanssa nopeutesi kasvaa automaattisesti. Tärkeää on, että harjoittelet säännöllisesti. 5 tai 10 minuuttia joka päivä on parempi kuin pitkä harjoitus, vain kerran kuussa. Juuri niin. Säännöllisyys on hyvin tärkeää. Siksi sanomme tämän vielä kerran. Jos tämä podcast auttaa, paina tykkää ja tilaa kanavaa. Suomen oppiminen on prosessi. Ja me kuljemme kanssasi tällä tiellä. Nyt puhumme eräästä hyvin tyypillisestä virheestä. Monet luulevat, että heidän täytyy oppia paljon sanoja ennen kuin he voivat ajatella suomeksi. Mutta se ei pidä paikkaansa. Voit ajatella suomeksi yksinkertaisella sanavarastolla. Usein juuri yleisimmät sanat ovat tärkeimpiä. On parempi tuntea muutama sana hyvin kuin monta sanaa vain pinnallisesti. Vähillä, mutta tärkeillä sanoilla voit ilmaista monta ajatusta. Varsinkin hyvin yleisillä verbeillä. Esimerkiksi verbit olla, mennä, tehdä ja saada. Kun käytät näitä verbejä joka päivä, suomesi kehittyy askel askeleelta. On myös tärkeää kuunnella suomea päivittäin. Kuunteleminen auttaa aivoja tottumaan kielen rytmiin ja melodiaan. Sinun ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Riittää, että vain kuuntelet. Podcastit, videot ja helpot keskustelut sopivat tähän hyvin. Kuunteleminen ilman painetta on erinomainen tapa oppia ajattelemaan suomeksi. Ja tässä haluamme sanoa jotain tärkeää. Älä käännä jokaista kuulemaasi sanaa. Jos et ymmärrä sanaa, jatka silti kuuntelemista. Usein merkitys selviää myöhemmin asiayhteydestä. Aivot ovat hyvin fiksut, mutta ne tarvitsevat aikaa ja luottamusta. Toinen loistava tekniikka on ajatella kuvina eikä sanoina. Kun kuulet sanan kahvi, älä ajattele käännöstä. Ajattele kahvikupillista. Näin suomi yhdistyy suoraan ideaan, ei äidinkieleesi. Tämä tekniikka on hyvin tehokas. Se on kuin rakentaisit uuden yhteyden aivoihin. Suomi yhdistyy suoraan kuviin ja merkityksiin. Ei ensin käännökseen ja vasta sitten merkitykseen. Mitä enemmän käytät kuvia, sitä luonnollisemmalta suomenkielinen ajattelu tuntuu. Tässä vaiheessa haluamme muistuttaa sinua tärkeästä asiasta. Sinun ei tarvitse tehdä kaikkea täydellisesti ensimmäisestä päivästä lähtien. Suomeksi ajatteleminen on prosessi, joka vie aikaa. Eräänä päivänä huomaat yhtäkkiä ajattelevasi lauseen ilman käännöstä. Se on suuri onnistuminen. Iloitse näistä pienistä hetkistä. Ne näyttävät, että edistyt oikeasti. Seuraavaksi puhumme tarkemmin arjen käytännön tekniikoista, Myös niille päiville, kun aikaa on vähän. sillä suomeksi ajatteleminen ei tapahdu vain oppitunnilla. Voit liittää sen helposti omaan arkeesi. Esimerkiksi kävelyllä, laittaessasi ruokaa tai odottaessasi bussia.
Juuri näissä hetkissä suomi alkaa tuntua luonnolliselta. Kuin osa sinua. Ja on vielä monia muita ideoita ja keinoja, jotka voivat auttaa. Kuten jo sanoimme, suomi voi tulla luontevaksi osaksi arkeasi. Sinun ei tarvitse istua koko ajan kirjan kanssa. Pienet hetket päivässä riittävät ajattelun harjoitteluun. Esimerkiksi kun kävelet kadulla. Silloin voit ajatella, kävelen nyt. Mä näen ihmisiä, tänään on lämmin. Nämä ovat hyvin yksinkertaisia ajatuksia. Mutta ne ovat todella tehokkaita. Kyllä, juuri näin. Tätä monet oppijat eivät tee, Monet odottavat täydellistä hetkeä oppia. mutta tuo täydellinen hetki ei usein tule. Suomeksi ajatteleminen päivän aikana on oikeaa harjoitusta. Se ei ole perinteistä opiskelua kirjan ja kynän kanssa. Se on kielen aktiivista käyttöä. Ja juuri sitä tarvitsemme, jotta voimme ajatella suomeksi ilman stressiä. Nyt puhumme hyvin tehokkaasta tekniikasta. Se on nimeltään ajatusblokit. Idea on yksinkertainen. Et ajattele sana sanalta vaan pienissä sanaryhmissä. Esimerkiksi et ajattele, minä menen nyt syömään. Ajattelet suoraan. Menen syömään. Se tekee ajatuksestasi sujuvampaa ja luonnollisempaa. Suomi toimii usein juuri tällaisilla valmiilla sanaryhmillä. Esimerkiksi lauseilla, kuten tykkään, minun täytyy, haluan oppia tai se on tärkeää. Kuuntelet näitä rakenteita joka päivä. Kun aivosi tunnistavat nämä ajatusblokit, sinun ei tarvitse enää kääntää. Alat ajatella suoraan suomeksi. Siksi on niin tärkeää kuulla näitä lauseita usein. Kun kuulet lauseen usein, aivosi tallentavat sen kokonaisuutena. Siksi suosittelemme kuuntelemaan tällaisia podcasteja säännöllisesti. Et opi vain yksittäisiä sanoja. Opit oikeita rakenteita, joita ihmiset käyttävät arjessa. Jos tämä podcast auttaa, paina tykkäystä ja tilaa kanava. Näin tuet työtämme, etkä missaa uusia jaksoja. Seuraava erittäin hyödyllinen tekniikka on kysyä kysymyksiä mielessäsi. Esimerkiksi, mitä teen juuri nyt? Tai mitä haluan syödä? Tai miltä minusta tuntuu tänään? Sinun ei tarvitse vastata pitkällä lauseella. Yksi sana tai yksinkertainen lause riittää. Kysymykset aktivoivat aivosi. Et vain kuuntele, vaan ajattelet aktiivisesti. Kun vastaat suomeksi, se on oikeaa suomen ajattelua. Esimerkiksi, voin hyvin tai olen nälkäinen. Tämä on todellista edistystä. Monet luulevat, että täytyy ajatella aina suomeksi. Se ei ole alussa realistista. Tärkeää on aloittaa lyhyillä hetkillä. 1, 2 tai 5 minuuttia riittää. Ajan kanssa nämä hetket pitenevät. Näin suomenkielinen ajattelusi kasvaa askel askeleelta. Älä vertaa itseäsi muihin oppijoihin. Jokainen oppii omaa tahtiaan. Jotkut tarvitsevat enemmän aikaa, toiset vähemmän. Se on täysin ok. Tärkeää ei ole nopeus, vaan säännöllisyys. Ajatella joka päivä vähän suomeksi on parempi kuin olla harjoittelematta. Nyt puhumme hyvin tärkeästä asiasta, sisäisestä äänestä. Jokaisella on ääni päässään. Tämä ääni puhuu yleensä äidinkielellä. Tavoite on käyttää tätä sisäistä ääntä vähitellen suomeksi. Sen ei tarvitse olla heti täysin suomeksi. Voit aloittaa pienillä osilla. Ajattelet vielä osin omalla kielelläsi, mutta lisäät jo suomen sanan.
Se ei ole virhe, vaan askel eteenpäin. Ajan myötä tämä sekoitus katoaa itsestään. Suomi saa yhä enemmän tilaa mielessäsi. Tätä kutsutaan luonnolliseksi siirtymäksi. Älä taistele ajatuksiasi vastaan. Ohjaa niitä rauhallisesti ja kärsivällisesti. Pakottaminen aiheuttaa stressiä. Ja stressi estää oppimista. Seuraavaksi toinen hyvin tärkeä kohta. Puhu suomea myös ääneen, vaikka olisit yksin. Ääneen puhuminen aktivoi aivot eri tavalla kuin pelkkä ajattelu. Ajattelu ja puhuminen eivät ole sama asia. Kun sanot yksinkertaisia lauseita ääneen, ajattelusi nopeutuu. Voit sanoa, opiskelen nyt suomea. Tai, tämä podcast on kiinnostava. Tai, haluan parantaa suomeani. Et tarvitse täydellistä aksenttia. Tärkeää on, että käytät kieltä. Muista, kukaan ei arvostele sinua. Harjoittelet itseäsi varten. Virhepelko on yksi suurimmista esteistä. Täällä ei ole virheitä. On vain harjoittelua. Toinen tärkeä asia on vähentää kääntämistä mielessä. Kun kuulet suomen sanan, älä yritä heti kääntää. Hyväksy sana sellaisenaan. Ajan kanssa merkitys tulee automaattisesti. Esimerkiksi sanassa huomenna. Älä ajattele sanaa omalla kielelläsi. Ajattele päivää tämän päivän jälkeen. Ehkä kuvaa tai tunnetta. Tämä on ajattelua suomeksi. Nyt puhumme rutiineista. Rutiinit ovat erinomaisia suomen ajatteluun. Ne toistuvat joka päivä. Voit käyttää valmiita lauseita aamuun, työhön ja iltaan. Aamulla voit ajatella, nousen ylös, valmistaudun, juon kahvia. Illalla voit ajatella, olen väsynyt, menen nukkumaan. Huomenna teen töitä, Nämä lauseet toistuvat. ja ne jäävät mieleen. Kun niistä tulee automaattisia, sinun ei tarvitse enää miettiä. Ne tulevat vain esiin. Tässä hetkessä suomi tuntuu luonnolliselta. Toinen tärkeä kohta on hyväksyä hiljaisuus. Joskus et tiedä, mitä ajatella suomeksi. Se on täysin ok. Älä pakota itseäsi. Aivot tarvitsevat taukoja. Oppiminen tapahtuu myös rauhassa. Uni, rentoutuminen ja ilo kielestä kuuluvat mukaan. Suomen oppimisen ei tarvitse olla taistelua. Se voi olla miellyttävää. Lopuksi muistutamme vielä tilaamaan kanavan ja laittamaan ilmoitukset päälle. Näin voit kulkea tätä polkua kanssamme askel askeleelta. Ilman painetta ja menetelmillä, jotka todella auttavat. Seuraavassa osassa puhumme, miten tunteet ja omat kokemukset auttavat ajattelemaan suomeksi. Kun yhdistät kielen tunteisiin, aivosi oppivat paljon paremmin. Silloin suomi ei ole vain oppiaine. Siitä tulee osa sinua. Selitämme sen pian selkeillä ja helpoilla esimerkeillä. Askel askeleelta. Kuten jo sanoimme, tunteet ovat hyvin tärkeitä oppimisessa. Kun liität suomen omiin tunteisiisi, kieli tuntuu todelta ja jää mieleen helpommin. On eri asia oppia sana vain listasta, kuin käyttää sitä oman tunteen ilmaisemiseen. Juuri niin. Jos olet iloinen, voit ajatella. Olen tyytyväinen. Tänään minulla on hyvä olo. Ja jos olet väsynyt, voit ajatella. Olen väsynyt. Tarvitsen tauon. Nämä eivät ole vain sanoja. Ne ovat oikeita hetkiä elämästäsi. Kun käytät suomea ajatellaksesi elämästäsi, aivosi huomaavat kielen olevan hyödyllinen. Silloin suomi ei ole enää vain oppiaine. Siitä tulee työkalu ajatteluun ja tunteisiin.
Se muuttaa oppimistapasi selvästi. Nyt haluamme suositella teille jotain hyvin yksinkertaista, mutta tehokasta. Mielipäiväkirjaa suomeksi. Sinun ei tarvitse kirjoittaa mitään. Päivän lopussa voit vain ajatella 3 asiaa, joita teit. Esimerkiksi, tänään olen tehnyt töitä. Tänään olen opiskellut suomea. Tänään puhuin ystävän kanssa. Tämä harjoitus on tosi hyvä, koska mietit mennyttä ja nykyä luonnollisesti. Et tarvitse monimutkaisia aikamuotoja. Käytä vain sitä, minkä jo osaat. Ajan myötä pääsi tottuu ajattelemaan suomeksi eri hetkissä. On myös tärkeää käyttää suomea negatiivisina hetkinä. Jos olet hermostunut, ajattele, olen hermostunut. En ole rauhallinen. Jos olet turhautunut, ajattele, olen turhautunut, mutta jatkan oppimista. Kieli ei ole vain hyviä hetkiä varten. Se on koko elämää varten. Kun käytät suomea myös vaikeina hetkinä, siitä tulee osa sinua. Toinen hyödyllinen tekniikka on puhua ääneen itsellesi. Voit tehdä sen peilin edessä. Se voi aluksi tuntua oudolta, mutta toimii hyvin. Voit sanoa yksinkertaisia lauseita. Esimerkiksi, hei, mitä kuuluu tänään? Tai, tänään harjoittelet suomea. Tai, tee tämän hyvin. Kun kuulet itsesi puhumassa suomea, itseluottamuksesi kasvaa. Itseluottamus on tärkeää, jotta voit ajatella suomeksi ilman pelkoa. Ääntämisesi ei tarvitse olla täydellinen. Tärkeää on, että ilmaiset itseäsi. Muista, kukaan ei arvostele sinua. Harjoittelet itseäsi varten. Virheiden pelko on iso este oppimiselle. Täällä ei ole virheitä. On vain harjoittelua. Puhutaan nyt tarinoista. Aivot rakastavat tarinoita. Voit rakentaa pieniä tarinoita päässäsi. Niiden ei tarvitse olla pitkiä. Esimerkiksi, henkilö kävelee kadulla. Hänellä on nälkä. Hän menee kahvilaan. Tällaiset tarinat auttavat aivoja ajattelemaan tapahtumina. Eikä vain yksittäisinä sanoina. Se on tärkeää sujuvalle ajattelulle. 3 tai 4 lausetta riittää. Voit käyttää mielikuvitustasi. Tarinoiden ei tarvitse olla tosia. Ne voivat olla yksinkertaisia, hauskoja tai vähän outoja. Tärkeää on vain, että pääsi käyttää suomea. Toinen tärkeä asia on hyväksyä vaikeat päivät. On päiviä, jolloin suomi on helppoa. Ja päiviä, jolloin kaikki tuntuu vaikealta. Se on aivan normaalia. Se ei tarkoita, että olisit huonompi. Edistys ei kulje suorassa linjassa. On askelia eteenpäin ja taukoja. Tärkeää on, ettet lopeta. Vaikeinakin päivinä riittää, että kuuntelet hetken suomea tai ajattelet yhden lauseen. Nyt haluamme muistuttaa teitä tärkeästä asiasta. Sinun ei tarvitse ajatella suomeksi koko päivää tullaksesi paremmaksi. Pienet hyvät hetket tekevät ajan myötä suuren eron. Siksi on tärkeää, että sinulla on positiivinen suhde kieleen. Älä näe suomea velvollisuutena, Näe se työkaluna. mahdollisuutena ilmaista itseäsi, ymmärtää muita ja oppia kulttuureja. On myös hyödyllistä yhdistää suomi asioihin, joista pidät. Jos kokkaat mielelläsi, ajattele kokatessa suomeksi. Jos tykkäät kävellä, kuvaile mielessäsi mitä näet. Näin suomi tulee osaksi arkeasi. Se ei ole enää harjoitus, vaan kokemus. Se auttaa ajattelemaan suomeksi ilman ponnistusta. Toinen yksinkertainen, mutta tehokas tekniikka on muuttaa pieniä ajattelutapoja. Kun katsot kelloa, ajattele, kello on 3.
On varhaista, on myöhäistä. Tai kun näet sään ajattelee, on kylmä, on lämmin, taivas on harmaa. Nämä ovat lyhyitä lauseita. Mutta ne harjoittavat ajatteluasi joka päivä. Muista, kärsivällisyys on hyvin tärkeää. Älä aseta epärealistisia tavoitteita. Sinun ei tarvitse ajatella kuin syntyperäinen. Tärkeää on ajatella selkeästi ja käytännöllisesti. Jos tämä podcast auttaa, paina tykkäystä ja tilaa kanava. Se auttaa meitä tekemään lisää sisältöä Suomen oppijoille. Seuraavassa jaksossa yhdistämme kaikki nämä tekniikat. Puhumme siitä, miten säilytät tämän ajattelun pitkällä aikavälillä. Ilman painetta ja stressiä. Suomeksi ajatteleminen ei ole temppu. Se on tapa. Tavat syntyvät askel askeleelta. Tärkeätä ei ole täydellisyys. Tärkeää on jatkuvuus. Monet aloittavat innokkaina ja menettävät sitten energian. Näin käy, kun haluaa tulokset liian nopeasti. Aivot tarvitsevat aikaa. Suomeksi ajatteleminen on kuin lihasharjoitus. Kun harjoittelet päivittäin vähän, tämä lihas vahvistuu. Siksi suosittelemme hyvin yksinkertaista järjestelmää. Ajattele suomeksi 5 minuuttia joka päivä. 5 minuuttia on realistinen. Nämä minuutit voivat olla aamulla, illalla tai matkalla. Et tarvitse erityistä paikkaa. Tarvitset vain tietoisen päätöksen. Toinen tärkeä asia on nähdä edistys oikein. Edistys näkyy usein ensin päässä. Eräänä päivänä huomaat, että lause vain ilmestyy. Ilman käännöstä. Se on iso askel. Vaikka se olisi pieni lause. Nämä hetket osoittavat, että aivosi muuttuvat. Prosessi jatkuu, vaikka et huomaisi sitä joka päivä. Ole kärsivällinen itsesi kanssa. On päiviä, joilla on vähän energiaa. Silloin on ok tehdä vähemmän. Pelkä kuunteleminenkin on oppimista. Opettele olemaan lempeä itsellesi. Kielen oppiminen on inhimillistä. Tunteet, motivaatio ja energia vaihtelevat. Se on normaalia. Pitkällä aikavälillä ilo on hyvin tärkeää. Jos ajattelet vain tavoitetta, turhaudut. Kun nautit matkasta, Suomi tulee osaksi elämääsi. Iloitse pienistä onnistumisista. Esimerkiksi kun ymmärrät lauseen sarjassa. Tai kun tunnistat sanan laulussa. Tai kun sinulla on yksinkertainen ajatus suomeksi. Ne ovat todellisia onnistumisia. On myös hyödyllistä ympäröidä itsesi suomella. Laita puhelimesi suomeksi. Seuraa suomenkielisiä tilejä. Kuuntele suomenkielistä musiikkia. Näin Suomi tuntuu tutulta. Kun jokin on tuttua, siinä on helpompi ajatella. Lopuksi haluamme sanoa jotain tärkeää. Sinun ei tarvitse korvata äidinkieltäsi. Suomi ei ole vihollinen äidinkielellesi. Se on lisätaito. Ajan myötä Suomi saa oman paikkansa päässäsi. Ja se on hyvin voimakasta. Ennen kuin lopetamme, muistutamme vielä tilaamaan kanavan. Ja laittamaan ilmoitukset päälle. Näin et jää paitsi uusista jaksoista. Jatkamme puhumista käytännön menetelmistä, aidosta sanastosta ja helpoista tavoista oppia suomea paremmin. Lopuksi haluamme sanoa sinulle jotain hyvin selkeää. Sinä pystyt ajattelemaan suomeksi. Ikäsi, tasosi tai kokemuksesi eivät merkitse. Harjoittelulla, kärsivällisyydellä ja hyvillä menetelmillä se on mahdollista. Luota prosessiin. Käytä suomea joka päivä vähän. Ole ystävällinen itsellesi. Ja muista, jokainen pieni ajatus suomeksi on tärkeä.
Kiitos paljon, että kuuntelit tänään. Toivomme, että tämä jakso auttoi ja motivoi sinua. Seuraavan jaksoon asti. Nähdään pian ja paljon menestystä Suomen opiskeluun.